Tämä on säätövarsi. Säätövarrella säädetään moppia noin leuan korkeudella. No niin, kuvassa näkyy siis taskumoppi. Taskumoppia käytetään mopilla puhdistamiseen. Tämä on levykehys. Tähän ujutetaan taskumoppi, ja joka kiinnitetään mopin varteen. Tää on taskumoppi ja se laitetaan levykehykseen. Ujutetaan tää näin. Noin. Ja sitten me otetaan säätövarsi näin. Se asetetaan leuvakorkeudelle. Noin. Ja sitten moppa tässä aina, kun sä oot moppaamaan, niin vedät kahdeksikkoa näin. Moppaus lopettaa, löydetään säätövarsi alas. Sitten otetaan tästä taskumopista kiinni. Tässä tämmöinen lenksu näissä. Otetaan se pois. Ja sitten laitetaan moppi sinne. Ja sitten käydään suurimmat ottaa tästä tällaisella kumiharjalla pois. Harjataan vaan tonne loskikseen noin. Yleensä tämä kannattaa tehdä, että on mopissa kiinni, mutta tämä nyt vähän meni jo. Noin, ja sitten se on valmis heitettäväksi pesukoneeseen. Stop.